päivää. Nättipäivä tässä ipsutella. Kestä aikaa videon pyöräyttää tuossa pellon reunaa tässä. Ipsuttele. Risuja pois. Tästä tässä on asiakkaalla niin tuossa syksyllä käynyt tuo vesakkomurskaaja tyyppi vaan ja olisi lähtenyt ne vesakot samalla pois olla. Ja sitten on arvannut kukka syksyllä näitä, että meillä tuli lisää palveluna tähän Koneurakointi Joki Oy:lle tämä energiaosto ja hakkuu. Kaikenmoisia kohteita tehdään. Ostetaan pystykauppaperiaatteella ja vuorimetän kunnostuksia tehdään. Sitä varten on hankittu semmonen lyhytperäinen kaivinkone, se 270 leviästä reiästä se menee metässä. Se on levyisen ajoura, se tarvii 12 metriä sillä on ulottuvuus sillä puolella. Sillä on keräilevä energiakoura, tai no niin ja karsiva. Siinä on erilliset karsimat. Olen tainnut jossakin minun videossa sen näyttää pikkusen sitä koulua. Ei vaikka minä sillä en ole ite töitä tehnyt. Mun velipoika ajaa sitä. Se on mulla töissä meillä niin palkalliseen niin on 40 vuotta mehtäalan hommia tehnyt, niin se tietää jo sen aikaa jo opetellut niitä hommia, niin se kyllä jo tietää, miten mehtää hoidetaan ja mikä puu kannattaa ottaa pois ja mikä säästyy, mitä mistäkin tullut. Toki on minäkin kyllä hakannut joskus motolla jonkin verran. Ja näillä kourilla kans, mutta en sillä meidän pikkukoneella JCP:llä. Se on 14 tonnin kone, vähän reilu siinä kouravarustuksessa ja sitten siinä on se puskulevy keulassa. Se tuo pikkusen lisäpainoa ja saa ollakin sen verran sitä painoa. Se on oikeastaan minimisen painoiselle kouralle ja niin pitkälle ulottuvuudelle, kun ettei mene nurille, kun ottaa kaualle. No se kevienä on tietenkin siinäkin silloin toinen pää kun ottaa kaukaa. Se on sopivan kokoinen siihen. Sitä on tutkittu kauamme haaveilta hommaa, niin nyt se sitten oli mahdollista tehdä. Oikeastaan lähti siitä tuo energiapuu hakkuu ja kauppahomma, kun on jatkuvasti kyselyä tullut meille, että näitä nipistelyhommia aina ois ja sitten sitten on tiedossa, että näitä nuoren mitä kunnostuksia on paljon. Niin tällä isolla pitkäperäisellä ei voi mennä ja
ison koneen tarvihteesiksi, kun on muutamia semmosia vakituisia töitä meillä, missä tarvii voimaa, ulottuvuutta ja painoa. Pitää olla tehokas. Sitten kun lähdetään tuntipalkalla tekemään noita hommia maailmalle, niin se on hyvin mielekästä, että se on asiakkaalle kustannustehokasta, että jälkiä syntyy. Pienelläkin tonnilla on meille tarvetta maasiirtopuolella myös pienemmälle koneelle, niin se sitten helpottaa, jos se joutais tuolta mehtäpuolelta sitten sinne maasiirtopuolille tuo pikkukonekin kesäaikaan. Tässä näkee näitä 10-kouran huonoja puolia. Se ei joutuu tuolla lailla tarkka olemaan, että yhtään maata ei mene tuonne kasalle. Että kun tässä on, minäpäs näytän tämän jutun, mikä tässä on juju. Elikkä tuolla on tuo puoliympyrämallinen kirkas terä, niin se on tuo koura katkaisee, kun se näin puristaa. Niin tuossa on, en tiedä saako näkymään kameraa, mutta kun kiinni puristaa, niin tuo on iso väli tuossa alimmaisessakin leuassa tuon terän kärkkiin. Ja tuossa sitten kun on nyt kamerasta kahtoo tämä vasen käpälä, mikä tuossa, niin se onkin jo 10 senttiä irti tuosta melkein pahimmillaan, kun se 6 senttiä tuosta terästä, niin se tekee sen ilmiö, että pieni notkia risu, niin menee niinku tuohon väliin niittaun. Tällä yleensä hakataan näin, että koura on näin, osoittaa tuonne eteenpäin. Niin silloin otetaan tällä taas takkapäin katsottuna vasemmalla leuvalla aina yleensä, että silloin on eniten voimaa ja se on kaikista riskein se nipistys. Ja siisti, kun se menee tuo ekkana tuo terä tuosta niin, tai ei ekkana terää mene, vaan tuo leuka menee lähiten tuo silloin terää, niin silloin katkaisee kivuttomimmin. Siinä kun ei ole isoa väliä, niin se on nätti. Niin sitten jos kokeillaanpa saadaanko tässä havainnollistettua, että kun tuo vasen toinen leuka, niin ne jää noin tuonne väliin. Sopii jäämään, niin niissä, ne joskus lähtee sitten juuri niin pienet pensaat, niin tai yksittäiset tuollaiset risut, niin se joutuu siivua sitten erikseen, että siellä ei varmasti ole mitään maata tai maaperäistä tuossa nipussa sitten, minkä ajokone ajaa. Ja ajokoneen mies ei aina voi huomata, että siellä onkin tekomiehellä jäänyt maata, että nakkaapa pois, että ei aina huomaa. Niin mulla on periaate, että kun minä hakkaan, niin minä teen valmiiksi siistiä juttua. TMK-kourassa tuommoista asiaa kouratyypillä niin ei pääse tapahtumaan, koska siinä on vain yksi leuka, eli tämä vasemmanpuolinen leuka, kun katsotaan takkaanpäin, ja se on silloin menee ihan kiinni sinne TMK-kourassa, menee tuo leuka menee terävierestä, ja se leukakin on ihan, tai siis tuo
katkaisuvasteterä on ihan eri muotoinen. Tässä se on pyöriä, puoliympyrän muotoinen. Niin se jotenkin se tekee, että se ei halua tuo puoliympyrä jotenkin leikata sitä puuta, että se DMK-kohdassa se vinoterää, mitä vasten se leuka sitten painaa, niin se jotenkin leikkaa niinku veihti. Niin siinä on semmonen ero. Suuri osa markkinoilla olevista energiakourista on näitä 2 leukakouria. Mutta DMK taitaa olla ainoa, mikä on ensimmäisenä sitä alkanut semmoista pelkästään tekemään. Mutta siinä on semmonen puoli sitten, kun on semmonen koura, jossa on vain yksi leuka, niin meidän firmassa niin tämä koura on ollut niin monessa hommassa eri käyttötarkoituksilla. Tällä on tehty vaikka mitä. Tällä on purettu hirsirakennuksia, tällä on purettu omakotitaloja. Sitten ollut kivien nostossa ja kantojen kuormaamisessa, mitä on mukava olla. Sitä kuormata toisten kyyntiin. Siinä saa täyden koormisen. Kun tuo katkaisuterän saa tuosta yhdellä puutilla pois. Se on niin monikäyttöinen tuo koura. Siinä mielessä se on taas sitten aivan erilainen. Se meidän DMK-koura on minun mielestä, nämä on minun mielipiteitä, en yleistä, nämä on vain minun mielipiteitä. Niin se on minusta sopiva mehtähommaan varsinaiseksi energiapuukouraksi. Tekeehän tämmöiselläkin, ei siinä mitään. Siinä on pikkujuttuja vaan, mitkä helpottaa ja nopeuttaa hommia. Tähän sais myös keräilypihit, joukkokäsittelylaitteen tähänkin kouraan saa samalla lailla. Tässä olisi hyvin tähdellinen tämmöisellä kohteella olla, koska tämä on aika pientä tämä visu, niin sais nipsiä kourallisen kassaan. Joskus on sillä lailla sattuu tietynlaiset puut, niin pensaat, niin mitä saa nipsutella kanssa, niin ne sattuu jäämään ilman keräätäkin nippuun. Yleensä ei. Mutta paljon on tällä hakannut, ja tämä on lujaa koura, tämä on varmasti lujaa. On markkinoiden painavin koura. DMK-koura, pelkkä kouran pää painaa yli puolet vähemmän mitä tämä yksistään tämä koura. Siinä lähelleen sama paino on siinä kun siinä meidän pikkukoneessa siinä on kourassa niin on tiltti, karsimaterät, lisäterät, sitten tietenkin se jatke ja mekanismit sun muut, niin sittenkin se on vielä keviempi se koko systeemi, mitä tämä pelkkä koura tässä, niin taas siis tämän pikakiinnikkeen karunkoneen, niin tämä on tässä ainakin, ja sitten tämä ei ole markkinoiden halvin, mutta ei ole kalleinkaan, mutta kyllä tässä minusta on tälläkin kohdalla hyvä vastine rahalle. Ja hyvä koura on ne homma tämäkin. Tämähän on siinä mielessä kans, siksi on aikanaan tämän kouran suunnittelija halunnut että irrotetaan
saa irrotettua tuon terän, kun se on ajatellut, että voisi kanavia ja ojia puhistaa silläkin tavalla, että noukkii vain kantoja ja kantonen päivinen pajut pois ojasta, niin se samalla virtaus paranee ja suurineen ojaa taas, niin sekin on yksi vaihtoehto. Ja toki ei ole sitten ojankaivu haitollakaan, ei olekaan, ei tule pellolle sitten ojamatten matkassa, jos halutaan pellolle sitä ojamaita. Minä nyt on käyttänyt tätä vaikka mihin sitten. Semmoinen juttu. Tässä on tämmöistä pientä kirjisua on, mutta tämäkin vaan noin se lähtee juuri päivitteen, kun se menee tuonne vänniin, kun se ei katkaisi. Näen tämmösiä ollenkaan tuossa. Koko energialajia. Ja tässäpä tulee myös sitten se asia, mitä meidänkin palvelussa on myös lisänä, että me myös hankinta kauppana ostetaan energiapuupinoja, mutta siinä on sillä varauksella, että niitä on oltava puhasta, että ei saa olla tämmösiä vaikka se turvetta onkin, mutta meillä hakkurimiehet vaatii sen puhtaan tavaran, niin minun pitää pystyä luppaamaan, että se on puhas hakaa riskitön. Semmoisia lajia sitten me voidaan ostaa, jos näkyykin tuommoisia tupsuja, vaikka ne olisi yksittäisiä siinä, niin sen tiedät, että niitä piilossa siellä on enemmän. Pitää olla vaan varma, että tavara on laadukasta. Ja ei sitten saa olla myöskään nauloja tai rautalankoja tai piikkilankoja ynnä muita epäpuhtauksia niissä. Rautaa ei saa mennä noihin laitoksiin sitten. Mutta niin, meidän kautta mihin ne menee tämä energiapuu, niin me pelkästään hakauttaa ja tuo lähikuljetus tehdään, mutta niin me ei hakeiteta, mutta niin tämähän päättyy täällä Siikalatvalla niin pieniin kaukolämpölaitoksiin ja aika moneen laitokseen menee myyään sitten energiapuuta ja on ostettu. Ja niin sitten menee myös Oulu Energialle. Isompaan kattilaan menee myös, että se ostoalue, mistä kerätään ne hakkuuhommana, niin voisi ajatella, että Siikala 100 kilometriä ympyrän piirtää. Ja Oulun pohjoispuolelta siksi, koska Oulu on lähempänä sitten se hakkeen polttaja. Jos on isompia leimikoita, niin voi siellä Oulun takkaakin ympäristöstä tehdä sitten. Ainahan se parempi, jos tästä läheltä löytyy työmaat, niin on kaikille helpompi. Siis meille tekijöille ja ajureille. Ja onhan se
lähienergiaa. Lailla ympäristöystävällistä, kun ei maailman ääniin kusta. Se on mukava, kun puhukaappa muutenkin virkistyspuitten hankintahinnat niinku sellupuulle ja tukkipuulle, niin pitäisi tehdä monenmoisia valtion liikkeitä, saa hinnat paremmaksi. Vielä ei ole halua siihen valtion taholla ja metsäyhtiöt määrää ja markkinat sitä puuta. Tämä meillä kun ostetaan näitä leimikoita, niin se on kyllä kilpailukykyinen hinta muihin energiapuuostajiin nähden, koska meillä ei ole tavallaan välikäsiä tässä välissä. Meillä menee suoraan polttajalle tavara, niin pystytään maksamaan hyvää hinta hankkeesta. Ja karsittuna kun kerätään, ostetaan energiapuuta, niin siinä on tietenkin luonnollisesti parempi hinta kuin tämmöisellä karvapuulla. Siinä on vaan ainoa vaatimus se, että latva läpivitta mielellään, niin minimi on 4 senttiä. Ja niin sitten jos sitä pienempää on, niin se menee tämmöiseen pikkurisuläjiin. Ja niin se nyt ei hirviänä häpeä tuolle pöllipuun markkinahinnalle, mitä on meidän korkeuksilla on sellupuun hinta, pystykaupan hinta, kiitohinta. Tämä pikkusen vähempi sitten tästä koko puusta. Mutta tässä energiapuujutussa on sitten se hyvä puoli, että puulajilla siis ei ole mitään merkitystä. Kaikki käy. Niin jopa jos on puhasta karsittua paksua pajua, niin saadaan sitten sen paremman hinnan. Myös leppä ja haapa ja hintoja minä nyt tässä en julkisesti sano, tiedä miten on ei näe missään semmosia listahintoja näillä julkisesti näköisillä paljonkin. Niin netistä nyt jonkun verran näkee. Noita näkee paremmin näitä sellupuun hintoja. Niistä sitä voi suuntaa katsoa sen, jos haluaa. Minulle meihin on yhteydessä, mutta totta kai tarjouksen teen kohteesta. Leimikko käymään kahtomassa ja pitää sitten lähteä niin suunnitelman tekemässä. Mitä sitten maksetaan ja käytännön suunnitelmat sumuun. Ja sitten toki se on sitten hyvä muistaa kanssa, että ensiharvennus ja nuoren metsän kunnostukselle on saatavana valtiolta tuki. Siinä sitten opastetaan tukien ja lupien hakemisessa. Esimerkiksi hakkuulupa, metsänkäyttösuunnitelma, metsänkäyttöilmoitus. Niin. Niitä sitten pitää tehdä. Energiapuun
ostokohteeksi ihan suojattu aivan mikä vaan, mistä sitä lähtee. Pellon reunat tässä tapauksessa, tien reunat, kanavojen reunat, ojalinjat ja kaikenmoiset alueet, mistä halutaan vaikka siivota kaikki pois. Suunnilleen päivineen ja putsata semmonen mielikuvitusraja. Pihapuitakin poistetaan ja kaajetaan. Sehän onkin tämän koneen kanssa, kun lähdetään pihapuun kaattoon, varsinkin tämän koneen kanssa, niin metsuri on kaverina siinä sahaamassa paksuja puita poikki, niin kuin oli tuossa yhdessä videossa. Se on tällä, kun ottaa kiinni niistä rungosta siinä kaajellessa, niin kyllä varmasti pysyy ja menee sinne mihin pitääkin. Siinä mielessä turvallista, mutta jo sitten on helppo sahaamiehen katkua ja kasata. Se pieni konekin joutuu, mutta kans semmoiseen kaveriksi, mutta pystyy, mutta se on tuollainen iso runko, kun kokonaan täyspitkänä on, niin tämä kone pystyy pitämään kuitenkin pystyssä sen nostamaan vaikka uudestaan takaisin pystyyn, jos puu kestää. Tästä ei paino ja voima ei ole. Tämän kanssa on sillä lailla turvallista touhuta. Ja niin. Että sitä toivoisin, että tätäkin kautta mahdollisia asiakkaita löytyisi, jotka myy energiapuuta. Ja sitten sekin on myös mahdollista, että jos haluaa metsää hakkauttaa meillä, niin meillä on se hakku- ja lähikuljetus sillä pikkukaivurilla. Sillä pystyy tekemään sellupuitua kolmostakin ja sitten rankamittaa, mutta tukkia sillä ei voi tehdä, kun siinä ei ole mittalaatetta. Tukkimehtää sitä ei kannata laittaa, että jos on hyvää tukkimehtää, ei sitä ole järkevää sitten kuiduksi tai energiapuuksi laittaa. Mutta semmoinen yhdistelmähakkukin onnistuu. Ja totta kai mätäistykset kaikki etähoidot meiltä järjestetään ja hoidetaan. Semmonen, niin eipä tämän kummempaa tällä kertaa. Ja tehdään välillä lisää videoita tässä, niin palataanpa asiaan. Hyvä, moro!